Joo, sehän on. Maanantai-ilta, kello on jopa 10 ja 10 ja tota niin. Tänä iltana Pottu lähtee tommosella hierontareissulle. Tämmöstä on hankittu vittu Erotic Massage Oil, saatan. Sillä on että ensin Pimpsaloorelle eroottinen hieronta. Ja tiedättekö mikä tämä on? Tämä tullaan, kato nää sormeen. Katsokkipa, tämä tullaan nää sormeen. Tuolta sitten nappia panasta. Noi. Ensin annetaan hieronta ja sitten tuosta klitorikseen. Kuunnelkaa. Eilen minä menin kanssa joskus 11 kieppellä sinne käämmä Pimpsaloran luona ja tota aamulla tulin 5:30 kotiin. Oli rankka reissu. Oli rankka reissu. Kyllähän tuo väsytti vähän, mutta minkäs sille tiet, että katokke. Tässä se on nyt se seksilelu. Tässä on lopputulos. Vittu, tässä on teippiä jo tulla tähän muun. Tämä hajos ihan. Tämä on sitten se silikoni osa. Tämäkin on halaki. Nolla katto 5 joutuu tälle seksilelulle nyt antamaan arvosanaa, että eihän nämä kestä käyttökäs, saatana. Helvetti. Sitten pitää lähteä kaupassa käymään. Maettoon hakkeen sitten. Brunolle pitää ostaa naksua osto. Siksi aikaa tuossa, kun saa tuota Saksasta tuosta tilattua. Loppu ne Saksan naksut, niin tosiaan nyt kun minä on tässä eksiä tämän yhden naisen kanssa harrastanut, niin nythän siihen on jotta eksiä jo sekkaantunut tähän hommaan, että tota siis tämä nainenhan on sinkku, niin joku eksä, kenen kanssa on ollut 2 vuotta, niin semmonen on ruvennut jo uhkaksi ja tälle naiselle esittämään, niin voi hyvää päivää taas, sanon minä. On se tämä islami vittu uskomaton paikka. Ei voi muuta sanoa. Niin miettikipä ihmiset semmonen homma, niin minä olen sanonut sen vuon, että se on kassatäti. Niin se riitti islamissa, niin tietää on siitä, että tuota, kuka se nainen on. On kuulumaan joka kerta. Ja se on kuulemma tämän naisen kohdalla joka kerta sama juttu, että se on harrastaa seksiä jonkun kanssa, mutta pyörii jonkun kanssa, niin tuota sama homma, sen pitäisi olla nunna. Eli se tämän naisen pitäisi olla nunna. Nunna sitten eksien mielestä, että ei saisi olla kenenkään kanssa missä tekemisissä, että vai ei sitä sua sinkku ihminen harrasta seksiä? Vai ei sitä nykyaikana sua sinkkunakka harrasta seksiä vittu? Tässä ei joku saatana sitä pietä sä tunne perkele. On se tämä maailma kyllä niin. On se vaan niin ihme paikka tämä maailma nykyään. Helvetti. Kyllä mulla on housussa saatana niin islamin tarkkaan seuratun kyrpä, että tuota ei sitä pese yli eikä ympäri. Tämän takia minä juuri kun videolla on välttänyt sitä, että ei ainakaan suoraan et pysty sanomaan missään nimessä ketään käs naimassa. Ei hyvää päivää! Aina että siellä on joka kerta eksiä. Vittuja ja tota, että se on niinku vittu ihan sama, että onko se akka saatana sinkku vaan varattu, niin vittu jottahan sitä tullua. Tosi minuhan tässä ei oo kohistunut vielä mitään, että nyt se kohistuu siihen naiseen, mutta tuota, mutta minun kun se kohistuu, niin kyllä työ niistä katsojat kuulette, että julkistahan niistä tullaan samaan tien. Samaan tien ja tuota,
Sanopahan tämän naisenkin kohdalla sillä, että jos siihen ruppee isommin kohistumaan, jotta uhkailuja sun muita, niin sitten tehdään julkista niistäkin ja kerrottaa sitten myös julkisesti, että kuka niitä esittää niitä uhkailuja. Sehän on niin, että jos sitä ei kukka tiedä, niin silloinhan niitä ei ole tapahtunut. Mutta sitten kun niistä tietää muutama tuhat ihmistä, niin sitten ne on oikeasti tapahtunut ne asiat. Että muistakaa ihmiset, sinkkuna ei saa harrastaa seksiä. Ei missään nimessä. Ja varsinkaan naiset, kun on sinkku, niin ei sua harrasta, pitää olla nunna. Äiti Teresa pitää olla ja kotona ja ei mitään sua tehdä kenenkään kanssa. Varsinkaan jos on eksiä, niin eronnut, niin joskus, niin vaikka monta vuotta sitten on eronnut, niin ei kun pitää olla kuin nunna. Nunna, että on ihan varmasti sitten eksien mieleen, niin tällä pitää elle. Varsin jos Iisalmi saassu, niin nää on. Pottukoiran toinen kausi on tulossa kohti loppua. Alammeko saamaan hurjia käänteitä? Kengättömiä hippejä ja eksiä hyppii pusikoista. Mitä tulee tapahtumaan? Se selviää toisen kauden lopulla. Pysy kanavalla. Ciao!